Heipparallaa taas kaikki TCP täällä ja tämä on Subnautica. Nyt ei kyllä kuollaksenikaan muista monesko jakso, oiskohan se 7. tai jotain. Ja tässä, tähän jaksoon tultaessa niin mun piti hommata itselleni vähän eläimiä. Elämää siis, vettä ja ruokaa ja näin. Ja meidän piti lähteä sinne Auroran suuntaan. Mä luulen kumminkin, että mä haluun, ennen kuin me sinne Auroran suuntaan lähdetään, niin mä haluun rakentaa tämän hapenkierrättimen johdotussarja kuituverkkoon. Tää sinne tarvittiin. Kuituverkkoon tarvii noita köynnösnäytteitä ja Mikä se oli se toinen? Johdotussarja hopeamalmia. Okei. Okay. Oliko täällä onko meillä viesti? Ei. Lähetään katsoa mikä meillä on tilanne? Mistähän me voitaisiin lähteä? Lähteä etsimään juttuja. Joo. Tietysti syvemmälle pitäisi päästä meidän tonne, niin... Oho, kolmonen, en mä tommoista halut. Ja sit tosiaan niitä näytteitä, että me saadaan sitä basea ruvettua rakentaa. Et sinä, minä, sinusta mene pois. Aina se tulee. Joka ikinen kerta. Joo, basea varten tarvitaan tosiaan niitä näytteitä. Tai niitä skannattua niitä juttuja. Fragmentteja, mitä toi on. Onks toi tuolla vaan pelaa metalliromu? Joo, tosiaan muutama jakso on nyt tullut ja muutama jakso tullut ja ihan hyvä vastaanotto kaiken kaikkiaan. Käydään muuten pinnalla ennen kuin me lähdetään tuonne alas. Niin kuin ihan positiivisesti on porukka kattonut videoita. Totta kai sitä aina toivois, että niitä katsottaisiin vähän enemmänkin, mutta ihan positiivinen vastaanotto. Ja tosiaan siellä oli joku kysely NHL:n suuntaan. NHL:stä tulee, tai kun tämä ilmestyy, niin varmaan on tullutkin, koska ne on näitä etukäteen tehnyt näitä videoita. Löytyykö täällä? Tuolla on jotakin. Täällä on tuo valo jostain kannattaa. Miks tää valo ei pala? Mä en tiedä mistä sen saa päälle. Tietääkö joku mistä ton valon saa päälle? Se on nyt mulla pimein. Tää ykkö, ei. Niin toisesta vaihtaa. Okei. Okay. Mitä noin? Mä en saa valoa tohon päälle. Tehdään näin. Asetukset. Näppäimistä. En tiiä. No. En tiiä mistä siihen saa sitten ton valon. Toki tää valo on ihan miljoona kertaa parempi ihan si. Okei. Okay. Ai
Ai saatana! Mene pois! Hyi helvetti. Anteeksi. Heis. Enää tähän me tarvittiin. Sä vois nyt mennä sit kottiin vaikka. Inventori tän. Juu. Minä mennään. No hätä. Oliko inventori mukaan full? Aa, me saatiin. Käydään nyt tuo. Mä sain sen telakankin tosiaan nytten. Tää on sillälai hyvä. Joo, mä en vaan tosiaan tiedä, mistä tähän saa valo. Tähän laitteeseen. Vaihda virtalähde R. A. Okei. Niin. A. No selvisi toki, että ei sitä saa käden tyhjiksi. Loistava. Nyt me pystytään tekemään, tai tohon saatiin osa, mutta tehdään silikonikumi ja rauta, ei kun, oliko mun mielestä väärä, ei, siemen nippu, näyte, eli joo, otin sitten väärä. Mitä tohon tarvitti? Voiteluainetta, tehdään sitä bleach. Tehdään pari purkkiä sitä. Voiteluainetta. Et se ei nyt ihan lopu kesken. Titaaniharkko ja voimakenno. Mitä voimakennoa tarvii? Kaksi akkua ja silikoonikumia. Arvaapa, mistä me oltais saatu sitä silikoonikumia. Et ikinä arvoa. Ja mä käytin ne kaikki. Meillä olisi ollut täällä voiteluainetta. Titaaniharkko. Oliko se, että sitä tarvit? Voi olla, se voi olla. Tuo pois. Akku. Niitäkin tarvii pari kappaletta. Eikö tarvinnut siihen voimakennoon pari akkua? Joo, akkuun tarvii happosieniä joku pari maali. Okei, käydään hakemaan happosieniä tuosta alhaalta. Näitä tarvittiin kaksi. Ja nyt mulla on joku pari malmia. Onko mulla joku pari malmia tuota... täällä? Ei varmaakaan. Tästä on titani pois. No, voi varmaan kans tänne laittaa. Kvartsia on, että lasia saadaan aika paljon. Kupari malmia ei ole tuolla. Onkohan meillä täällä jossain laatikossa? Titania lasia on paljon. Hei hei, kuparimalmia. Pari kappaletta. Tarvittiinko näitä vielä? Otetaan muutama. En vissiin tarvinnut kuin se yhden, mutta onpahan nyt jemeilissä sitten. Me voidaan tehdä vielä yksi varaakku. Ja sitten me tarvittiin sinne se voimakenno
on ainut nyt ja voimakennoa tarvitaan se silikonikumi, eli me tarvitaan hakea se aika tuolta. Se ei näytä vaan. Riittääköhän toi? Monta meillä on? Näytä. Yksi. Okei. Okay. Hui saatana! No älä säikyttää. Miksi sä seuraat mua? Voitko nyt mennä? Ai niin joo, mä en varmaan taida saada, koska inventori on täynnä. Neljä paikkaa vielä yksi. Helvetti, äkkiä karkku. Väärä suunta. Tuo. Miten tuntuu, että tää ei mene yhtään nopeampaa tämän kanssa? Aina säikyttelee. Nyt mä saisin sitä kuitua. Nyt mä saadaan se... Voimakenno tarvitti... Silikonikumia. Nyt mä tarvitaan just niitä toisia. Ja nyt mä otin niitä toisia. Ei se haittaa. Me voidaan tehdä tota, koska me näitäkin tarvittiin johon. Juuri näin. Mä oon kyllä taas tänään niin hyvin kartalla tässä pelissä. Näistä on. Tule sinä tänne. Naps, kiitos. Ei täällä ole jotain. No täällä oli romuova. Sen tän tuon. Inventory full. Montakaan niitä tarvii? Voidaan syödä vaikka yksi tommonen. Mutta me ei noita tarvita. No. Mie luulen, että me pärjätään noille parille. Olisiko tällä nyt muuta tällä pohjalla, kun mä tänne asti on päässyt? Meillä oli. Tossa joku. Kultaa. Nice one. Mikäköllä toi? No niin, olisiko meillä nyt niitä oikeita juttuja? Silikonikumia, sitä me tarvittiin. Yes. Montako kappaletta? Varmaan kaksi. Olisiko? Could it be? Niin sit me tarvitaan se voimakenno. Jes, ja nyt me saadaan siirrettävä telakka. Loistavaa. Onko se nyt meillä täällä niinku oh. Me käydään laittaa se tonne. Jos me laitetaan se tonne ykkösen. No niin, hyvä. Ja nyt
nyt me voidaan tästä meillä ei oo, no meillä on joo merikoi eli sea moth englanniksi. Meillä on aina lyijyä, lasia, tähänkin tarvii voimakeino, titaniharkku, lyijyä, voimakenno. Voimakenno me voitais tehdä, lasia meillä on, titaniharkko meillä on. Lyijy, onko meillä lyijyä? Mietin. Katsotaan, onko meillä lyijyä täällä. Lasia meillä ainakin on ja sitä pystytään tekemään, jos sitä ei oo. Lyijy on vaan semmonen, sitä me tarvitaan jostain. Tuon voi pistää tuonne tarvittain. Joo. Mikähän se oli? Ai niin, käydään kurkkaan, mitä me tarvitaan siihen hengityslaite juttuun. Tiedätkö, tämä rakennustyökalu on. Meillä on akku siihen mikrosirun johdotussarjaan. Sekin on. Tämä on kans tärkeä. Hätätilan kellontalaite. Kemiallinen reaktori. Juu, ei me tommoista. Tämä. Johdotussarja. Mitä tarvitaan johdotussarjaan? Sitä hopeamalmia. Mistähän hitosta me... Mikä se oli se toinen, mitä mä halusin? Johdotussarja tarvitaan siihenkin. Ja mikrosiru. Mitäs mikrosiruun tarvitaan? Hei. Mikrosiru me voitais tehdä. Meillä on kultaa, meillä on pöytäkoraalinäytteitä ja kuparijohto. Tuommoinen. Ja sit se kulta sieltä. Meillä on tullut viesti, sekin voidaan katsoa tuosta. Nyt tarvitaan 2 pöytäkoraalinäyttöä. No sit me otetaan tuonne. Eihän se on niin hankalaa. No. Hyvä. Sitten me tarvitaan se johdotussarja vaan, mihinkä tarvitaan hopeamalmia. 2 kappaletta, eli me tarvitaan hopeamalmia 4. Mut kuunnellaan sitä. Assumed command. Okay. Tuolta ykkösestä puuttuu. Skanneri. Oliko meidän niitä, meidän me... Kato, sen takia se... Mitä sinä luki? No sen takia se tuntuu, että se ei toimi, kun se ei toimi. Mihinkä... Tämä on tämä tietopankki. Mistä en mä saa ne niinku oikeasti näkyviin? Tuolla. Pelastuskapseli. Okei.
Missä se on? Tuo. 1225 metriä tohon suuntaan. Okei, ehkä me ei lähetä. Käydäänpä pinnassa. Mä ajattelin, että... Voitko nyt toimia? Me voitais käydä tuolla aika syvällä jossain tutkimassa. Ei! You are not gonna do that! Mä menen tänne. Täällä on romua. Romua. Ei, mikä tossa on? Pari malmia. Me tarvitaan sitä... Tämähän se oli. Tuollakin, että nyt en ota. Kyllä meillä on niitäkin niin paljon. Nyt syvemmä. Hyvin, sinä mene pois. Mä en tykkäs sinusta. Titan. Pinta ja sitten takaisin tuonne alas, koska siellä on näitä. Tossa. Tavaraluettelo täynnä. Mitä me voidaan sieltä? Ah, okei. Okay. Hyvä. Näköjään mätää kalaa ei kannata syödä, koska siitä lähtee... Miten me saadaan toi... Noin. Mätää kalaa ei kannata syödä, koska siitä... Mitä täällä? Oh. Lock. Okei. Okay. Ei tänne päästä. Ja tää on. Okei, okay. Ihan tonne en nyt vielä halua mennä. Että mä päästä tänne sisälle mistä. Lifeboard. Onko? Ei, kun toi on. Bioreaktori, jes, loistava. Tässä ei ole mitään muuta. Joo, kiitos, heppa. I go. Me don't really, not like. Mä halusin ton hitaan kartan pois. Ton valot. Noin. Apua. Apua. Me very much scared. Kyllä ton. Hei, mitä skannerin kuva oli? Onko jotain ihan skannattavaa jos? No. Ja niinku joku... Mä tein.
Tossa ei ollu mitään, onks tää? Laserlekuri. Varaluettelothan. Okidok. Siis niinku... Tää on niinku... No, väärä suunta. Missä meidän... Mahdotonta meininkiä. Meillä alkaa lähennellä jakso puolta tuntia, mikä tietää sitä, että voitais tää jakso lopettaa. Me ollaan kumminkin saatu se telakka tähän rakennettua. Ja... Mä tykkäisin, että kertokaa joku, mistä se on saa sillä, että toi topograafinen kartta ei näy tossa, mutta toi valo palaa. Okei. Meillä on tuolla viestikin. Mitä me saadaan tehtyä? Saadaanko me... Se johdatussarja edelleen. Hei! Come on! Come on! Thank you very much! Tää oli se, mitä me haluttiin. Tavaraluettelo tän. Niinpä niin. Lyijyäkin on nytten. Mahtuisko tänne jotain? Tänne mahtuu muuta. No. Jees. Saadaan tuon hapenkierrätin, niin se helpottaa meidän tekemistä huomattavasti. Titaania on paljon. Hei, missäs ne on tota... Täällä. Tukikohdan osat. Me pystyttäis käytävää rakentaa. Noi pystyttäis... Monikenttinen huone, niistä tarvitaan kaksi. Skannerihuoneista tarvitaan kaksi. Luukku, hyvä. Vahvikkeita pystytään. Aurinkopaneeli. Kiinnitettävä ilmapumppu. Pystyttäis ilmapumppukin rakentaa. Tikkaat. Bioreaktori. Okei. Okay. Tässä tämä kompostoi orgaanista materiaalia sähköiseksi energiaksi. Aivan loistava. Ja sitten fabrikaattori, noin akvaario, työtaso, kyltti. Meillä olisi täällä paljon. Paljon kaikkea, mitä pystyttäisiin. Mikä on joka lukenut? Okei, okay, kuunnellaanpa mitä tämä sanoo. Mitä me tarvitaan siihen? Tähän mä olin miettimässä. Niin tää. Kaksi timanttia. Meillä olisi kaikki muut paitsi noin dimangit. Mielestäni meillä ei ole dimangia. No dimangi. Dimangia saa vissiin jostain tosi syvältä. Ja mä luulen, että se on sitten ehkä tulevan jakson se pointti, että mitä lähdetään hakemaan.
Ja ehkä seuraavassa jaksossa voitaisiin yrittää mennä johonkin vähän syvemmälle, kun meillä on toi, miksikä sitä hienosti sanotaan, hapenkierrätin näin suomeksi. Mutta paina peukkua, tykkää videosta, tilloppa kanava ja sen semmoista ja tämmöistä. Me palataan ja asialle taas seuraavassa jaksossa. Se on TCP täällä. Kiitti seurasta. Morjens.